Oh, nee. Bist du zart, Anna? Noch nie. Kun ei tässä muutakaan tekemistä ollut, niin tässä tää jo otin justiin ton sinetin vittuun. Ja tos 10/10 on tulisuus ja nyt sitten nähdään, että onko tää niinku tulisempaa kuin toi se Satan Sweet kastike. On tossa jotain halppisnakkejakin. Mä justiin otin pienen nälkään tollain noin, mutta ei hirveän terveellistä, mutta kyllä mä väittäisin, että tämmöisten maistelu kumminkin on terveellisempää kuin ton jauhonakkien syöminen, mutta oli nyt tällä kertaa parempi. Tai siis ei parempi, vaan piti ottaa vähän tossa huiko, niin vähän niinku, semmonen mukava. Kumminkin tulee sitten jouluateria tässä ja tällöin, niin ei viitti sillä lailla mitään mätätännyt sitä ennen, mutta oh joo. Lusikka. Ja aika voimakas tuoksu ainakin. Noin. Siinä on nyt niin yksi ruokalusikallinen. Ja taas joutuu tekemään tällä. Vaihtan kättä. Ettei mene tuohon. Noin. Nyt sitten testataan, että onko tää Satan Sveatin verosta, makusta, ihan mitä vaan. Se on nyt. Tujumpi alkupolte. Thank you.
tulisi. Kyllä. No. Huhhuh. Nyt alkaa helpottaa. Mutta jää. Nyt rupes tulla jo naamaa sellainen, että tossa alkoi jo tuntua. Pitääkö nyt sanoa ihan suoraan, että vaikka oli saattaan sweet, ja tuntui semmoselta, niin voi vittu, tää on puolet tehokkaampaa. Hot hairs, niin voi painua jonnekin tähän verrattuna. Mihin päivä ei paista. Että huomenna on sitä varmaan kiva olla vessan pöntöllä. Voi vähän olla erilaiset tunnelmat. Ei ole varmaan mitään romantiikkojen puhetta täällä, mutta kun puhutaan asiasta, niin puhutaan asiasta. Huhhuh. Ei tätäkään sellainen pysty aidosti kuvaa, jos ei, jos saa laittaa jossain 5 minuutin kohdalla poikki. Ei se niin kutsuttu, ainakaan tämän tapauksessa mulla, niin tuu se polte ainakaan niin vielä 2 minuutin jälkeen, ja sitten se tulee niinku sillä asteittain ja loppuu tämän kohdalla asteittain, mutta nyt on pakko sanoa, että
tulisuudelle tähän asti kastikkeesta, niin 4,9. Ja se on varmaan vähän huomaa. Ja se alkumaku tässä oli semmonen, että ai, kun tää on mukavaa tämmössä vähän, niin sitten oli 10 sekuntia. Rupes vähän, maku lähti, maku varmaan niin kuin tavallaan pysy. Mutta niin kuin tavallaan niin kuin oli maku, mutta kun tulee se tulisuus siihen, että kyllä mä niin kuin sanoisin, että kun tässä puhuttiin tuossa poppamiehen sivuilla jossain välissä ainakin, kun niin että on niinku, lukeeko tossa nyt sitten poppamiehen tulisin kastike ilman chiliuuta tutustu hedelmälliseen erittäin tulisen makuelämykseen tippa kerrallaan. No joo, se on varmaan suositus, mutta tippa kerrallaan. Joo. Mä nyt kumminkin otin tuon ruokalusikallisen ja huomenna vessanpönttö kiittää. Mut jos minkä pitää tän oli tää sen 330 000 skoville, niin tossa. Niin sano, että tämä jatkossa niin kuin enemmän kastikkeisiin kumminkin käytetään. Mutta nyt on niin kuin testattu nää. Voin mä sen dabombin vielä testata, mutta en tänään. Mutta no, ei tarvinnut edelleenkään jogurttia, kun ei oo jogurttia. Mutta niin kuin tää maulle 5/5 ja tulisuudelle tähän astisista niin 4,8-9, koska ainahan sitä voi niinku tulla täydellisempää tai tommosia kun keittelee, mutta siis tää ei oo ainakaan lisäaineita, ei helvetti. Tää on niinku kaikkea muuta kuin lisäaineita. Ja sen oikein huomaa tosta alkumausta, että ei oo niinku yhtään mitään. Ja tää niinku pitää mitä lupaa tai lupaa mitä pitää. Tää on niinku, en suosittele niille, joilla pizzapepperonit tuntuu jo niin kuin on herkkä kieli tai makunestöydät tai mikä onkaan. Ei missään nimessä, eikä niin kuin, kun puhutaan, että astmaatikoille, mutta jos on tämmösiä muuten vaan niin kuin kaikkea pitää kokeilla tyyppejä, niin kyllä mä niinku suosittelisin. Niinku ihan niinku ei tarvitse olla mikään tommonen testi, että varmasti on hyvä niinku vaikka jossakin kanakastikkeessa ja tällainen, niin on varmasti todella hyvä. Ja siihen voi sitten, jos tuntuu niin kuin tulisella, niin vetästä vähän niin kuin leipää päälle, kun näin mä oon käsittänyt, että leipä ja maito on niin kuin
se, mikä auttaa niin kuin tavallaan sitten sietullisuuteen ja tälläin. Mutta kyllä mun mielipide on joskus, kun mä oon ihan ottanut ihan tavallista tapaskoa, niin joskus, siis kauan sitten, niin tuntuu tulliselta. Niin sen jälkeen, kun tuntuu tulliselta, niin tuntuu, että ottaa vaan vettä. Niin helvetti, se vaan paheni. Mutta sitten taas, kun otti tulisempaa, siitä vähän eteenpäin. Pannulla paisteli jotain, dippasin siihen. Niin, kun otti maitoa, niin se oli ihan luksusta. Ja nyt tähän on tultu. Ahjo. Eikä tarvi ruokalusikallisesta. En nyt halua elvistellä, mutta ei tarvi maitoa. Että on se vähän niin kuin se toleranssi kehittynyt. Että. Kyllä se tuossa vähän poltteli varmaan. Kyllä se varmaan videolta huomaa sitä ilmeistä tai sylieerityksestä. Taisin tuohon vähän sylkeä erittää tuohon roskakuppiin. Tai roskakoriin. Että tää kyllä on nyt menee kiinni. Mukava kokemus. Oli se sen arvosta. Kyllä. Ja tulee varmaan olenkin. Mutta ensi kerralla sitten varmaan kastikkeen kanssa, kun saattaa tulla ruokavideotakin, niin semmoista, että vielä on se Dabomb, mutta se on joku uute, mutta siinä on vähemmän skovilleja kuin tässä, että se niinku ulkoisesti näyttää siltä se Dabomppi, että se niinku on vaan niinku tehty joksikin ihan pieneksi, että muutama tippa kastikkeeseen ja tuo vähän jotain, mutta en tiedä. Se selviää sitten jossain välissä. Mutta tää on niinku skovilleissa tulisempaa kuin se, mitä mä oon tuolta netistä katson. Että joo, tässä on nyt tullut aika sillä lailla kohtuu pitkä video taas, että tossa oli noita halppisnakkeja, jotka mä kans heitän roskiin, kun ei oikein toi nappaa ja tollain. Mutta jos tubettajille pitäisi suositella, niin tää on varmaan Chilipäälle puoleksi lastenleikkiä ainakin. Mutta mä aloittaisin ainakin, kun haluaa vähän tulista, niin semmosella ihan niinku habanero tyyppisellä, että ja sitten niin kuin pikkuhiljaa niin kuin rappusia ylös meni se asteelta, niin se tuttu vittu tottuu ne makunystyrätkin sitten tuohon, ettei tuu semmonen ilkeä, että vetelee tuolla jossain nurminkolla, että ai, kun mä itse ainakin tähän asti, kun on päässyt, niin mä oon tehnyt sillä lailla, että semmoisesta
chilimausteista tapaskoa ja sitten habanero tapaskoa ja sitten eteenpäin ja sitten poppamiehen tuotteet ja tämmöistä. Ja näistä on nämä lopputestit tullut. Vielä varmaan tuleekin lisää testiä, en mä sitä sano, mutta nämä pullot on nyt niin kuin tavallaan testattu, että se dabompon tuo vielä ja sitä suklaana on joku jiksaa, semmonen ihan pieni palanen, niin jiksaa chili, semmonen kuin jiksaa, vähän niin kuin elokuva. Niin semmoset tulee varmaan sitten testiin niin kuin joulun jälkeen, että mä nyt keskityn tähän jouluun, että saatan jotain videoa tehdä, mutta eiköhän se ole hyvää joulua kaikille ja kattokaa videoita ja no en oo chilipää, mutta älkää nyt ihan kaikki kokeilko kumminkään ruokalusikallista, varsinkin jos on joku astma, kärsii astmasta. En suosittele tai muuten ahdistaa, että en suosittele, mutta jos on tämmönen vähän niinku kokeiluhalunen ihminen, eiköhän se siitä taas pikkuhiljaa kannattaa. Ei mitään litraa tapaskoa naamaa ja sitten ollaan vatta paskana ja vatta haavat. Ei. Pikkuhiljaa on mun motto. En mäkään tähän oo niinku ois pystynyt niinku tyyliin vuosi sitten vetään tai puoli vuotta sitten. Niinku tommosta niinku lusikallista. Pikkuhiljaa. Ja eikä sitä tuommoista määrää tarvi laittaa. Ja jos haluaa laittaa enemmän, niin omalla vastuulla. Enkä, ja mitä mä nyt tässä nyt lässytän, mutta se on hyvää joulua kaikille. Ja palaillaan sitten, kun palaillaan. Mutta video tulee sitten, no nyt on joulu, mutta tulee sitten, kun tulee. Se on rauhaa. Rest peace. No niin, moikka.